Heinäsiskan elämä. Tässä on No sitten nyt kyllä jotakin tuossa on näin. parittelua heinäsirkkojen tyyliin. En tiedä onko dogistyle. On se dogistyle. Siellä on ryhmäparittelu. Kaikki melkein parittelu. Kato, tuollakin on ryhmäparittelu. Katso sitä. Mikä täällä kulmassa? On ovellan näkö. Sitten mie pikataan ne jonnekin. Joo. Kato, se pitää oikein tosta ikkunasta kiinni. Niin, kyllä tulee tällainen jännä, niinku se alakyttyrä tulee niinku, onko se just se taukka vai mikä, et pitääkö sen tippua, niin siinä on niinku raskaa. Mä saan sit video.